terve! Taas ollaan pitkästä aikaa tallissa. Tai no, pitkästä aikaa. Niin olin täällä eilenkin hyllyjä järjestelemässä. Talli on kokenut vähän muodonmuutosta. Ei hirveästi, mutta jonkun verran. Ja tällä kertaa olisi taas tarkoitus jatkaa tuota kuplan kynsimistä. No niin, eli me on vähän järjestelnyt. Mä otin tästä seinältä tuon hyllystön pois ja siirsin sen tuonne, siis tuonne peräseinälle. Ja syy siihen, miksi meillä on jotain tekemään, on se, että me sain tämmösen ilmalämpöpumpun tuolta ihan ilmatteeksi. Niin se olisi tarkoitus tulla johonkin uilmain tuo sisäyksikkö. Saa sitten piettyä tätä talliakin ehkä vähän kustannustehokkaammin lämpimänä. Mutta joo, tosiaan ensimmäisenä tarkoitus ottaa tästä vanhasta koneesta puolo ja sytytysjohot sun muut pois. Ne pitäisi putsata. Sitten me laitetaan uusi painilaakeri tuonne ja katsotaan mitä mittaillaan päittäisvälyys tuosta vehkeestä. Katsotaan, jos saataisiin pakosarjat sun muut paikalleen. Täällä puuttuu muutamia peltejä, mitä pitää laittaa. Mitähän täällä nyt on? Kaikenlaista täällä on laittamista tälläkin puolella vielä. Mä en muista, että onko me selittänyt tai siis kertonut, mitä tälle hommalle on tehty tälle vehkeelle. Siinä on käytännössä kaikki nyt uutta. Laakeripetit on suoristettu, laitettu uudet laakerit, uusi kampiakseli. Se on 82 millisellä iskulla oleva akseli, mikä siellä on. Uudet sylinterit, männät, kaikki systeemit laitettu. Männät on 90 ja puoloset, eli siitä tulee kuutiotilavuudeksi 2,1 litraa. Meillä on 4/4 Weberin kopiot täällä, tuplat ja kanavat on käyty läpi. Me just tuossa katselin, että nämä olisi voinut käydä ehkä vähän paremmin. Näitä olisi voinut vähän enemmän avartaa. Me muistaakseni, kun me tehin näitä, niin me silloin jo mietin, että nämä olisi tänne avartaa niin ihan reilusti auki. Mutta nämä on minun ensimmäiset kannet, mitkä me on itse hionut. Tai ylipäätään hionut noita kansia, niin en ole sitten en siinä vaiheessa kehannut tehdä ihan hirveän radikaaleja muutoksia. Tarkoituksena oli nyt vaan saada tästä koneesta semmoinen ensimmäinen testiversio, että tämä nyt ylipäätään toimii. No kannet on kohtuu helppo käyttää sitten jossakin vaiheessa pois ja avartaa täältä vähän lisää. Näitä nyt ei mien ainakaan alkaisi näitä paikallaan sorvaamaan näitä enää, koska tuonne menee kuitenkin sitä alumiinihilippeä tuonne sisälle ja sitten se on tuolla venttiilin välissä. Tosiaan nyt tällä kertaa olisi tarkoitus siis saada tämä kone siihen pisteeseen, että me saataisiin se lykkiä tuonne paikalleen. No, pitää siirtää öljynpaineanturi. Siihen mulla on semmoinen letkusysteemi, millä saa siirrettyä tämän ja sitten laitettua siihen öljynpainemittarin anturin saa siihen. Tämähän on vaan semmonen, että tämä näyttää tuonne kojelautaan punaista LED-valoa silloin, kun öljynpaine laskee tiettyyn pisteen alle. Sitten meidän pitäisi laittaa tuonne nuo liittimet paikalleen, eli öljy ulos ja öljy sisään. Tähän väliin tulee öljyn suodatin johonkin ja sekin pitäisi keksiä sitten mihinkä paikkaan me se täällä jossakin laitetaan. Meidän täytyy käyttää kiinni kuitenkin. Se tulee luultavasti olemaan jossakin täällä. Tänne johonkin täytyy rakentaa sille teline sille öljysuodattimelle. Tai sitten se pannaan jonnekin tänne. Me pitää nyt katsoa mikä se tila nyt on kaikista paras sille olemassa. No mitään muutamia en nyt keksi, mutta kyllähän sitä tietenkin sitten siinä vaiheessa kun aletaan laittaa tätä paikalle. Tai siis niin ylipäätään kun me ollaan kokoamaan tätä taas lisää, niin me tulee huomaa, että mitä kaikkea pitää vielä laittaa kiinni. Bensaletkut meidän pitää jotenkin kehittää.
Mutta ne saatiin luultavasti laitettua tuolla paikallaan sitten nätisti. Jonkunlainen huohutussäiliökin meidän pitää jossakin vaiheessa sitten tähän kehittää. Tämä alkaa huohottaa tuolta, niin se on joka paikka öljyssä sitten. Että minä en sitä luultavasti laita menemään mihinkään tänne takaisin, että me täytyy tehdä jonkunlainen säiliö sille sitten. Täytyy katsella eBaytä ja internettiä, jos löytäisi semmoisen halvan budjettiversio. Mutta joo, eipä siinä. Aletaanpa katselemaan, jos otettaisiin ensiksi tuolta vanhasta moottorista nuo tulupat ja sun muut. Tulupan johot ja puolat sun muut pois. No niin, minä nappasin nämä pois. Nämä pois tuolta ja nämä on tosi likaiset. Minä en ymmärrä, että aina kun tuohon koneeseen koskee, tuohon vanhaan koneeseen, niin sieltä on aina öljyä jossakin ja ne on sitten ihan paskasena. Minä ajattelin, että jos minä kokkelisin vaikka pelkästään nyt aluksi ottaa tuolla alkoholilla, eli tuolla propanolilla, eli tällä Kingin bensiini jääneistöaine on. Tämä on pelkkää propanolia, ainakin 99% ilmeisesti. No niin, ne olisi siinä puhistettuna. Ihan ei saanut, ihan puhtaaksi ei saanut. Jos näitä jaksaisi hinkata, niin nämäkin lähtisi kaikki, mutta sitten lähtee tuo tekstikin tuosta pois, niin että no, antaa olla. Se on ihan jees noin. Ei niitä kukaan kuitenkaan niin läheltä kato, että ja mulle kelepaa. No niin, seuraavaksi tässä alkaa painelaakeri ottaa pois täältä. Minä nyt en muista miten tämä on täällä kiinni. Tälläkin klipsuilla se muistaakseni oli. Täällä on jokkujouset. Lähtikää se vaan tosta noin yksinkertaisesti pois. Joo, voi se vaan lähteä. Pannaan uusi. Sassin painelaakeri, mutta tämä oli aika... En tiedä oliko tämä kulunut vai... Joo, katsotaanpa mitä se sanoo. Onpa se siihen. Se on aika kulunut tuo laakeri. Se on ihan aihekin vaihtaa. No niin, katsotaanpa löytäänkö me jostakin. Löytäisikö me jostakin täällä. Täällähän etenkin on ne osat jossakin, mutta missähän se voisi olla? HD-versio pitäisi olla. Yksi piissi Aircooletista ostettu aikoinaan. Aika kauan aikaa sitten on tämäkin. Mitkä siellä on HD-laakki nuo jouset. Mitenköhän tämä toimii? Katsotaanpa. No niin, nyt on arvotus mulle, että mitä nämä on nämä jouset tässä. Koska täällä oli jo jouset paikallaan. Mihin nämä tulee? No ei mitään kärry. Niin tähänkään ei... Me olin aivan sitten siinä uskossa, että nämä tulisi laitettaisiin tuohon, mutta ei nyt ei leikkaa. Selasin nettiä, niin ilmeisesti nämä on nyt sitten kuitenkin siihen edellisen version jouseksi tarkoitettu. En tiedä, mutta en minä ainakaan tuonne nyt laita. Koska tämä on ihan saman näköinen kuin tuo. Vähän tunkea tämä tuonne paikalle. Nyt sitten pitäisikö pessä pitäisikö vähän tää on aika, no täällä vähän tuntuu tämmöstä kulumista, mutta tää vissiin puhistaa tuo ja panna siihen vähän jotakin rasvaa tai jotakin ympärille. En tiedä kuuluuko siihen laittaa vai ei. Pitääpä katsoa sekin tuosta internetin ihmeellisestä maailmasta. No niin, nyt on laitettu uusi painelaakeri. En tiedä, olisiko tätä pitänyt rasvata mihin tuo laakeri tulee, mutta minä nyt laitoin siihen rasvaa, koska liikkuuhan tämä tässä
tämä laakeri tällä lailla, että kyllä sillä minusta saa rasvaa olla. Minä ensiksi laitoin aika reilusti sitä, mutta mä otin vähän pois sitä, että kyllä tuo nyt pysyy tuossa tuo rasva, mikä siellä on. Oli tosiaan aika mielenkiintoinen laittaa paikalleen, siis helppo on laittaa paikalleen, kun nyt kun tietää miten se laitetaan paikalleen, että taivuttaa vaan noita jousia tuolta ja tavallaan laittaa sen kohilleen, painaa tuolla laakerin avulla ja auttaa vähän tätä, mikä tämä nyt on tämä tanko täältä, niin se napsahtaa nätisti tuonne ja sitten painaa tuolta alhaalta tuota jousta niin ylöskäsin, niin se napsahtaa sitten tuolla on tuommoinen ura, mihinkä sen pitää mennä sitten tuolla takana tässä tangossa. Mutta jees, eipä siinä. Se olisi nyt paikallaan. Sitten seuraavaksi pitää alkaa vissiin koneetta sitten taas katsomaan. No niin, minä sain venttiilikki. Ehkä nyt ne pitäisi olla kakkonen, pitää olla ihan tuossa sytytysvaiheessa, niin nämä on ihan jees. Minusta mä olin säätänyt nämä venttiilit jossakin vaiheessa, mutta tuo on vähän ehkä, no, jos aika lähelle on, tai se ajetaan kuitenkin sisälle, pitää kuitenkin säätää ne venttiilit sitten vielä sen jälkeen, kun se on ajettu sisälle tuolta kotiin. Mutta jees, venttiilit on nyt säädetty, nyt sitten seuraavaksi lyö venttiilikopan tiivisteet ja venttiilikopan paikalleen. Ai niin, tosiaan tässä on keinuviivut on sen verran modifioitu, että näissähän on alun perin semmoset klipsut tai semmoset jouset, jotka pitää näitä paikallaan näitä keinuja täällä. Tämähän on tehty sillä tavalla, että tästä on otettu pätkä pois, sorvat tai laitettu tuonne putkenpalanen. Tälläkin puolella on semmonen hakanen, tuolla on hakanen, tässä on putkenpalanen nyt välissä. Sitten on muistaakseni täältä on sorvattu vähän pois ja tänne on tehty kierre sitten, mihinkä laitetaan tuo pultilla sitten kiinni tämä systeemi, että nämä ei lähde tästä pois. Ne on ilmeisesti sen verran ne vakio klipsut, jotka pitää täällä, niin ne on sen verran heikkoa tekoa, että kun tähän tulee nyt tehoa jonkun verran enemmän ja nousua on enemmän tuossa nokka-akselissa, niin ne voi lähteä pois täältä. Kierroksia, no en tiedä, kierroksia tähän ei tule varmaan sen enempää mitään. No ehkä vähän enemmän mitä normaalissa vakiomoottorissa on. Mutta tosiaan sillä on varmistettu nyt se, että ne ei hajoa ne klipsut lähde irti ja sitten tämä pääsee siirtymään periaatteessa tuonne noin. No niin, aikaa vievää hommaa oli taas tämä. En nyt taas muistanut yhtään mistään mitään. Kaikki pitää katsoa manuaaleista ja internetin ihmeellisestä maailmasta, en saanut kyllä oikeastaan paljon mitään aikaa nyt, mutta seuraavaksi pitää alkaa kokeilemaan, että jos mä laitan tuo kone tuosta jotenkin nätisti alas ja saataisiin alkaa katsoa sitä päittäisvälyys sitten, mutta se jääpi nyt sitten huomiseen tai ylihuomiseen, mutta joka tapauksessa me lähden nyt nukkumaan ja leikataan nyt sitten seuraavaksi siihen seuraavaan päivään. No niin, sitten on uusi päivä ja jatketaan tuon moottorin parissa. Tosiaan minä tuossa huomasin, että tuo hiinapyörä vähän vastaa tähän moottorin peltiin tuolla, mä täytyy pajottaa sitä vähän tuonne käsin ja tuolta kun vähän otetaan pikkusen merkataan ja pajotetaan sitä tänne käsin, minä epäilen, että se sen verran just siirtyy, että siihen jää sen verran tilaa, että se ei sitten enää osu tuonne. Sitten minä epäilen, että se on tuosta vaan kiinni, koska ei normaalistihan se ei tuonne osu. Mutta joo, aloitetaanpa sillä hommalla tässä, käytetään hihnapyörä pois ja katsotaan sitten mitä sitten tehdään. Se taas niin harvinaisen paskamainen ottaa pois, kun ei ole kunnon työkaluja
Hommatkaa kunnon työkalukalat tämmösiä hämmyjä tekemään. Ne on ihan hyvä olla. Oli vähän semmonen... Ei muuten, mutta me pelkäsin käsille, että tuo oli jo käsille tuo ulosvetäjä. Tosiaan täältä sen näkee, että se on osunut tuonne ja se on varmaan just sen takia, että se on osunut, kun se on tuolla. Se ei mene tuonne taakse. Ottaa tuo pois ja se pajottaa sitä vähän tuosta nyt. Mulla se maalikynä jossakin. Täällähän siihen jäljet ja lyö se sisällä. No niin, minä päädyin siihen ratkaisuun, että minä otan tuosta palan pois tuota keskeltä. Nyt se menee nätisti tuonne. Tai vähän lyö siihen maalia ja sen jälkeen me laitetaan se paikalleen takas. Laitetaan kiinni tuo laturi tuohon tämmöisellä pannalla. Se tuo? Sieltähän se meni ja siihen se kuuluisi laittaa johonkin kiinni. Pannaanko se pannaan niinku tuohon, noin. No niin, se on nyt siinä. Minä laitoin sen tuohon kohtaan. Tähän pystyy sitten siirtämään, jos tuntuu, että se tuli väärään kohtaan. Nyt minä epäilen, että nyt ollaan siinä vaiheessa, että me voitaisiin alkaa puottaa tuo kone alas ja mittailemaan sitä päittäisvälystä. Mutta täytyy tehdä jonkinlainen työkalu sitten tähän systeemiin, kun minä saan sen tuon vauhtipyörän tuohon paikalleen. Mutta joo, kokeillaanpa nyt puottaa se alas jotenkin tuo kone tuosta sillä, että se ei hajoaisi. Watch out! The floor is lava! Että sehän menisi kaatua koko moottori, mutta tää nyt kehittää jonkinlaiset tuet tuonne alle. Tää laittaa jotakin puita tai jotakin systeemit. Sitten se on oikeastaan aika hyvin tuettunakin tuossa. Tää nyt laitan tuon vaan tuohon siksi, että se vähän ehkä tukisi sitä, että se ei lähde sitä mihinkään. No niin, minä laitoin vauhtipyörän paikalle ja tekaisin tämmösen mittasysteemin. Tämä ei nyt ole ehkä kaikkein paras. Tämä pikkusen saattaa heilua, mutta katsotaan nyt, jos me saataisiin edes jotakin mittaa siitä nyt tällä kerralla, että katsotaan, että onko mulla niitä levyjä niin paljon, että mulla on niin tavallaan tarpeeksi montaa paksuutta, että minä saan sen siihen. Eli se päittäisvälyys pitää olla 0,10 suunnilleen. Minä laitan sen siihen 0,10. Se oli muistaakseni, onko se 0,9-0,16, kun se saa olla. Jos ei nyt ihan väärin muista. Mutta minä laitan sen siihen 0,10. Tuon nyt tällä kertaa. Tai minä katsoin, että riittääkö mulla palaset siihen. No tosiaan minä tein tämmöisen mittasysteemin tähän. Eli ihan kierretangosta vaan tuohon pulttasin kiinni tuon kierretangon ja tähän panin kierteet tehin myös tähän näin ja lukittiin sen noilla muttereilla kiinni tuohon ja tuossa on tosiaan tuo ruuvi, mikä meni aika kireälle. Niin, me saadaan sillä nyt säädettyä tuolta tuo, no tarkennas nyt. Niin me siis saadaan säädettyä täältä näin, me aukasen tuota ja panen tuohon sen kiinni. Pikkusen taakse käsin kokeile, että siinä ei oo väliä, ainakin se näyttää, että siinä ei oo väliä nyt. Sitten vaan koputellaan tuonne perälle asti ja katsotaan paljon siihen tulee väliä ja lasketaan sitten paljon, kun me tarvitaan niitä prikkoja tuonne väliin. No niin, nyt kun se on hakattu tuonne perälle niin ihan vaan rakotulkilla tuolta nyt sitten mittailla, että paljonko siinä on sitä väliä. Paljonko me tarvitaan niitä lätkiä sinne laitettavaksi. 0,5 meni ainakin. 0,55 on vielä se on liian ohut. No joo, miepä kato. No niin, eli 0,95 on semmoinen, että se pikkusen ottaa juuri ottaa kiinni. 0,95 oli se näillä rakotulkilla saatu systeemi. Tuohon pitäisi mitata periaatteessa heittokellolla tuo
päittäisvälyys, mutta mulla ei nyt ole heittokelloa tässä, niin mie nyt katon vaan, että jos mie sen saan suunnilleenkaan siihen nyt menemään siihen 0,1 niin tällä systeemillä. 0,85 pitäisi olla noita. Onko mulla missä niitä? Mulla missä niitä lätkiä? No tässäkin ne pitäisi olla jossain. Rinkulat löytynyt on tämmösiä rinkuloita, mitä tuohon laitetaan sitten. Täällä on vähän, mulla on pikkusen paksumpia. Täällä on 036, 034. Sitten täällä on, tämähän tämä oli, en muista mikä tuo oli. Mutta tässä olisi nyt sitten se 0,85. Pitää vielä puhistella tuolta nuo tarrat ja muut pois, että kaikki ylimääräinen kökkö pois sieltä välistä nyt ennen kuin laitetaan ne tuonne. Katsotaan voisiko se tuossa sitten laitetaan rinkulat tuonne. Noin. Saa olla siellä. Sitten pannaan vauhtipyörä takaisin ja katsotaan, aletaan mittailemaan. No niin, me jouduin vähän modifioimaan mittasysteemiä tuosta. Se ei tahtonut pysyä tuo pultti tuossa, niin, tai se oli niin kireä vääntää, niin se oli vähän epätarkka. Vielä enemmän mitä tämä on nyt, mutta tämä näyttää nyt 0,15, että mä ottaa pihaan pikkusen kiinni, eli minä uskaltaisin luottaa siihen. Minä pari kertaa sen nyt tuossa mittasin ja tulos on sama, niin minä luottaisin siihen, että se on se 0,15 nyt. Eli pitää se 0,05 laittaa vielä lisää siihen. Eipä siinäkään alkaa katsoa levyjä taas mittailemaan tuolta. No niin, nyt se on tiukka 0,10, niin minä luottaisin siihen, että se on ainakin, se on 0,9 tai 0,10 jompikumpi. 10 liikkuu ihan nätisti tuolla, niin se on se 0,10 minun mielestä. Jes, sepä oli siinä. Nyt tiedetään paljon, kun pannaan noita levyjä tuonne taakse. No niin, päätetään tämä jakso nyt tähän. Vielä jäi aika paljon tekemistä sen suhteen, että saataisiin tuo moottoritune autoon laitettua. Sen täytyy asentaa kampiakseli Stefa tuohon kytkimen päähän. Tietenkin laittaa kytkin ja paineasetelma paikalleen. Ja sitten varmaan pakosarja täytyy kans laittaa paikalle ennen kuin sen pystyy laittamaan tuonne autoon. Mutta joulu painaa sen verran päälle, että mie lopettelen nyt tähän. Ja mie epäilen, että tämä oli viimeinen tämän vuoden puolella ilmestyvä jakso. Mie varmaan ehkä täällä tallissa joulun välipäivinä ehkä olen, mutta ja kuvailen, mutta mie en kerkää niitä editoida niitä materiaaleja ulos. Mutta me on tehnyt Instagram-tilin, niin sinne varmaan tulee päivityksiä. Linkki löytyy kanavan sivuilta. Pankaa seuraukseen, jos kiinnostaa. Mutta eipä siinä muuta kuin hyvät joulut ja uudet vuodet. Morjens!